Okei, tuli ihan hullu idea mieleen, tossa kun äsken otin aurinkoa, niin mä mietin, että mikä on lähes jokaiselle suomalaiselle erittäin tärkeä juttu. Se on sauna. Katsotaan, jos mä menen saunaan, jos mä pyydän heitä tulemaan mukaan keskustelemaan sinne, niin ovatko he siellä? Tää mun kämppähän on aina ollut tosi aktiivinen silloin, kun on tutkittu. Mä pyydän heidät saunaan. Okei, onko täällä nyt joku mun kanssa? Wow! Tunnetteko te tämän lämmön edelleen? Kyllä! Onko teitä yksi? Onko teitä kaksi? Moi! Onko täällä miehiä sekä naisia? Lapsi. Sanoitko, että lapsi? Onko teillä kuuma? On. Onko teitä kaksi? Lapsi. Oletteko te niitä henkiä, jotka ovat tulleet jostain tutkimuksista mukaan? Kyllä. Kyllä! Wow. Ja Matti taas olla perään. Joo. Onko täällä iso porukka nyt? Kerro oman nimen. Onko mikä on mikä sinulle? Heitänkö lisää löylyä? Heitä! Minähän heitä. Onko tilanne, että tuli kuumaa? Haluatteko te käydä suihkussa välissä? Onko kiva sauna? Asutko sä mun talossa? Välillä. Välillä? Jesus. Voitko sä kertoa oman nimesi? Jorma. Oliko Jorma vai mikä? No niin, kiitoksia teille. Heippa. Näkemiin. Aivan mahtavaa. Kiitos. Huikeeta.